No niin, tää on tällainen testi. Tehdään tällainen pieni testivideo tällä Nikonin Coolpix S3, 6 megapikselin tällaisella, mikä nyt pieni pokkarikamera, niin tehdään tällä testiä, että minkälainen video tästä tulee ja katsotaan tuleeko minkälainen vai eikö tuu mitään. Ja nyt se kuvaa videon tästä ja meikäläinen juo täällä kahvia. Myrkkyä mennään, aika suttunen kuva, mutta sen näkee sitten minkälainen tästä tulee tästä kuvasta. Otetaan tännekin sitten. Jos mä nyt saan tänne vähän valoa enemmän. Noin. Nytkö tulisi vähän valoa, kun tääkin tarvitsee sitä valoa, niin pirusti niin näkyykö tää kuppi nyt jonkunlaisesti näkyy se jonkunlaisesti toi kahvikuppi. Ai et on hyvät yökahvit. Ihan 5/5, katsotaan pystynkö mä tekemään tälle videolle sitten yhtään mitään tässä. Ja tässä sitä kahvia nautiskellaan ja tämmöstä. Niin ei muuta kuin tämmönen testi tällaisella pikkupokkarilla. Tuleeko tästä mitään vai onko tää ihan suttusta paskaa, että perunalla kuvattu. Meikäläinen testaa kuinka video toimii, ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä tähän. Se on hyvää yötä.